Oletko kyllästynyt jatkuvaan kissanhiekkalaatikon siivoamiseen? Etsitkö ratkaisua, joka tekee elämästäsi helpompaa ja kodistasi raikkaamman? Esittelyssä SmartMax, automaattinen kissanhiekka-astia, joka mullistaa lemmikin omistajan arjen. Unohda sotkuinen ja aikaa vievä lapiointi. SmartMaxin täysin automatisoitu puhdistusmekanismi hoitaa työn puolestasi. Se poistaa jätökset nopeasti jokaisen käytön jälkeen ja edistynyt hajunestoteknologia pitää epämiellyttävät hajut poissa. Säästät aikaa ja energiaa ja saat viettää enemmän laatuaikaa lemmikkis kanssa. SmartMax ei ole vain kätevä, se on myös panostus terveyteen. Jatkuvasti puhdas ympäristö on tärkeää sekä sinun että kissasi hyvinvoinnille. Anna kissallesi puhdas ja hygieninen vessa joka kerta. Päivitä älykkäämpään elämään ja nauti vaivattomasta puhtaudesta. Tilaa omasi ja huomaa ero. Kiitos kun katsoit, muista tykätä videosta ja tilata kanava.